Markkanen puskee, mutta Peltola ottaa pallo HJK:lle. Toivio. Terho. Ylikokko. No nyt sitten tapahtuu HJK päädyssä. Jaha, siellä klubi päädyinen lakanaa poltetaan tuolla IFK päädyssä ja HJK kannattajat ryntäävät sitten tuohon omaan pilttuuseen, kaatavat jo aitoja. Toivotaan, ettei nyt sitten kentälle lähde. Peli poikki. Peli poikki ja nyt on kyllä sitten piru irti HJK päädyssä. Todellakin IFK-kannattajat polttavat siellä klubipäädyn lakanaa. Jollain soihdulla ja siellä myös on jonkin sortin taistelu käynnissä. Järjestyksen valvojat pyrkivät siellä nyt ilmeisesti sammuttamaan tätä lakanaa. Joukkueet jättävät kentän, HJK-kannattajat marssivat nyt sitten laitaa pitkin tuolta. Toivotaan, etteivät nyt tulevat kentällekin jo, joten pelaajat tunneliin. Ja tämä nyt sitten menee kyllä todella rumaksi. Nyt tulee rynnäkkö poliisi tuolta sitten kulmasta kentälle, joten todella ikävän käänteen saa nyt sitten tämä Helsingin paikallisottelu. Toivotaan, ettei tässä nyt kovinkaan pitkää stoppia tälle ottelulle tule. Poliisi oli siis varautunut tähän otteluun hyvin ja oli tiedottanut jo etukäteen, että on kyllä laajoin joukoin mukana tässä ottelussa, ja niin kuin nähdään, niin ei ole tämmöistä kyllä Suomen kentillä aikaisemmin nähty. Keskiviivalle rivistö. Ja tuosta ei kyllä HJK-kannattajat läpi tule. Koko homma lähti siis liikkeelle siitä, kun IFK-kannattajat polttivat klubipäädyn lakanaa. En tiedä mistä olivat saaneet käsinsä, mutta polttivat tuolla omassa katsomossaan eteläpäädyssä. Ja siitä kimpaantui sitten HJK-kannattajien joukko. Pelaajat laitettuna koppikäytäville koppeihin ja peli on seis, kunnes sitten toisin määrätään. Aikamoinen joukki on mellakka poliiseja on myös tuolla klubipäädyn kulmauksessa. Valmiudessa nyt sitten keskiviivalta poliisit jälleen poistuvat toista kulmausta kohti. Verkkokin on jo revitty melkein alas klubipäädyn edestä, joten kyllä tässä nyt todella ikävänä sivujuonteen tämä ottelu saa. Toivotaan totta kai, että peliä päästään mahdollisimman pian jatkumaan, mutta vasta sitten, kun se on täysin turvallista. Klubipäädyn twiitti, josta ehkä kenties tämäkin sitten lähti liikkeelle, vaikka sitä tietysti arvioida, mutta se oli hyvin provokatiivinen, jossa siis sanottiin, että viimeinen derby ikinä. Ja oli vähän myöskin IFK, tai eikä niin vähäkään IFK-faneja halventavia ilmauksia käytetty. Ja voi hyvinkin olla, että siitä on sitten nokkiin otettu Stadin Kingien puolella. Tai mikä joukkio ikinä nyt olikaan, joka tuota klubipäädyn lakanaa poltti. Voisi kuvitella, että se nimenomaan oli vastaus tuohon provokatiiviseen twiittiin. Ja sen jälkeen sitten myöskin
Homma oli karata aika pahastikin käsistä ja karkasikin. Jos kerta peli on seisoksissa, niin ne vakavat ylilyönnit on nähty. Conor Hazard, joka tietysti Celticin vuosina varmasti on nähnyt yhtä ja toista. Celtic ja Rangersin Glasgow-paikalliset ovat tunnettuja siitä, että niissä kyllä sattuu ja tapahtuu. Ja yksi Euroopan intensiivisimmistä derbyistä, mutta tuskin tällaisia ihan hirveästi hänelläkään on vastaan tullut. Nyt ovat pelaajat jälleen kentälle, joten tätä ottelua päästään jatkamaan. Pitkään on peli seisoksissa. Reilusti yli 5 minuuttia. Tässä nyt ainakin meni. Ja toivotaan todella, että tämä oli viimeinen keskeytys tähän otteluun. Aidat nostetaan ylös HJK maalin takana. Ja erotuomari pallolla, mitä ilmeisimminkin peliä sitten jatketaan. Pahalusaaran juurelle tämä pallo pudotetaan aivan tuota pikaa, joten matsi pääsee vihdoin jatkumaan. Näin